Kästää paikkaa. Mikä tää on? Tämä on Suovalaakkeen. Emäntä sanoo, että paikka sitten ilmoita, tietää missä te olette hukkunut meidän. Suovalaakkeisessa. Kuka muu ei tiedä. No Kallinen ehkä saattaa tietää. Se vastusti tätä meidän projektia. Onhan tässä ollut viikon lämmintä. Tarkkailehan sinä kompottia, miten paljon sitä roijuu tippuu. Tarkkaile kompottia, tippuuko sitä roijuu. Se on tämmösissä tämä raja aina. Siitä mennään aina jalka läpi, että pitää saada aina no. Tosi miehet ne kahtos nyt jäänpaksuutta tuolla. Voiko ei jaksa aakosta vaan syksyn jää se rutisseen, jos se rupee varoittelemaan. On kyllä hyvä. Joulukuun on nyt. Tässä on ollut nyt viikon ihan +5 ja muuta ja ensimmäinen semmonen nollapäivä. Niin että mitenkä viikossa jäät heikkenee, että sitä oli 10 senttiä tässä aikaisemmin, mutta kyllä se syksyllä näkyy pitävän tämän jäänsä ihan hyvin. Että tosi hyvä. Tämmösiä kraatereita on tullut, kun se on imennyt tätä vettä. Ne on kato vetänyt tuon veet täältä. Tää on tämä mitta. Ei tarvi kättä kastella. Toistakymmentä. Oi vittu. Puolet edelleen mitä oli sillä lammella viikko sitten. Sillä isommalla järvellä. Tämä kestää vaikka autolla. 10 senttiä.
joku perkele. Ottaa vaan. Tosiaan niin tuo pilikki kun on, niin se ainakin tähän, se pyörähtää ainakin tässä se siika. Sehän jo auton menee kestää. Kestää. Häh? En tiedä paljonko se pitikö se olla 15 senttiä vai mitä. Kestäis varmaan tuo. Sitä ei vaan maalikot usko mitenkään hyvät ne on aina ne jäät alkukaudesta. Näitä vehkit. Poikki katki. Poikki katki nämä vehkit. No niin, no se on. Ota sitä riihipuuroa. Ja pulukan veto, ehdoton ei. Pulukan veto. Siika sääkä. Se on myrkky. Jos haluat pilata siikapäiväsi, niin vedä pulkku. No niin, se on siihen pilaa. Niin. Mulle antoi tämmösen pystypilikin. Se varmasti edes helvetinmoisella tuurilla oli niinku lottovoitto osit. Niin. Että ei se ole ensimmäistä, että ei ruppu vituttamaan. 7 metriä yli. Sehän on kuin siika. Hyvä siika hapaa. Matalempaa. Ihan paksu, 2 ahventa varmaan. On iso parviahveni, oli 3 aina. Ei ottanut. Tullaanpa ne vielä. Oi kun tarppasi. Niinkö Liimo Suovalakkeisen mestaruus? Nyt nousi. Missä siijät? Iso ahvenen lotku. Köyhäisi sopi syödä tänne. No, ollaanhan tässä koko aamu tyhjiä ongittu. Mitä? Koko aamu tyhjiä ongittu. Vähän isompi. Mitäs siihen sanoisin? Ja niin nehän pitää ne kalat lopettaa nykyisin. Kalat piti nykyisin lopettaa. Piti. Eikö jäät ajat? Ei oo tarvinnut kuin muutaman vuoden vasta. Onkohan nuo kaikki lopettaa? Harvi ois vaan kun ei kiihota. Tuli just. No nyt lähti yksi. Tässä vääntää vähän iskuja. Patakukko, tai ihan vaikka ahven kukon voisi tehdä, jos tuota vaan
Oi kun irtosi. Se kyllä repesi. Veipi parven mukaan. No vielä sinne jää. Ai, mikä körvi. Kylästä. Tämmösiä kun saas paljon näitä kukko-ahvenia. Kyllä näitä tullut. Munat kappilla. Paljonko niitä kukkoon tarvitte? Ai kun näppiä. Nyt siellä on ihan helvetisti niitä. Ai kun repesi. Onko ne edes syöttien? Ei varmaan. Ei. Kyllä oot niin lähellä, että pitäis samat parvet pyöri. Otahan hetkonen. Kyllä sä vielä saat. Äkkiä on saatava alle tai karkouvat. Kyllä se sieltä. Sieltä. Kisotelkka nyt. Se on pienestä kiinni. Oo. Tuo on hyvä tuo pieni morli. Kyllä pitäis tällä hanakalasionille ottaa siihen. Nyt eivät lähde ennen nousemaan. Niin näitä piti lopetella. Siinä on toukka valmiina. Tää kerkki parvikarata. Vaan kerkishän se juhtas. Mikä? Sinäkin oot elossa. Entäs sinä? Mutta ei tarvii kun täkätä, niin ne kuolee. Ei se oo hyvä. Kato nyt tullut. Ai. Ootko sinä siellä? Et oo vielä. Tule siika, tule. Vielä ois kaveri siellä. Tän että. Olis mulla täällä. Pitääkö tasuri laittaa peli? Niin, isoja saisit sille. Iso ahvonen saat sille. Ei sulla ennen muuta toivoa oo. Oi. Onko sulla morri? Ei, me lähdetään pois ja heti syö. Pilkin vaan niitä isoja kaloja. Ois ne ottanut tohon pilikkiin, jos ne ois otilla ollut. Ei tässä mitään. Ei tässä mitään. Kato, tulee talvella sitten kato kostaa. Ei näitä pikkuahvenia, niin mikäs näitä nyt jaksa edes onkin. Vitja matto yrittää vie, anna takas. No vie sitten, sillä on parvi alla, ei nyt jo pälleile. Joko se karkauaa sitä. Jääkö siihen yhtä? Ois. No. Villiin tykkäähän nyt. Se punainen kun puuttuu, niin eivät lähde edes nousemaan. Kai se nyt yksi käpi kahtomassa edes.
Ei käy, kun ei oo punaista tässä. Niinkö on tarkka? Senkö se vaatti punaisen toukan siihen? Katsotaan, oliko se näin. Vaan taisi keritä se parvi hävitä jutusti. On siinä vielä yksi. On se kyllä. Se pitää olla se punainen toukka lisänä siinä aina. Älähän sotki. Suu auki, nyt siellä pitää saada vettä. Kyllä parvi lähti kun kävelit. On se herkkää nyt kun on niin vähän vettä. Ja ne näkyy läpi jään. Säikähtivä. Niin. Nyt siellä olisi materiaalia. Mitäs helvettiä kun emme pohja. No ne. Lähtekää nyt perässä. Se on jännä miten ne passivoittuu tuona välillä. Sitten kun sen kaveri tulee ja lähtee nousemaan. Sitten ne hyökkäävät. Ei kun kävi tökkäämässä, otahan uudestaan. Vähän isompi joo. Kyllä se tuon suulla, että kun niskattaa että niin kiinni. Sitten se ottaa toukat tyttö repiä noin. Onhan se jo Jonni suussa siellä. Siinä olisi vielä pari kaveria. Ei kyllä toukkaa kunnollisesti. Kyllähän niitä pitäisi siihen tulla. Ei ne niin tarkkaa voi olla tämä homma. Joskus se on. Ai. Ai. Patakala. Kyllä se Eikö ne kukkokalat pitäisi olla pienempiä? viedään. Niin. Se ihan onnettomia. Nyt on pakko vaihtaa. Syötti ja parvi hajoavata sijoittaa 5 minuuttia odottamaan ennen kuin tulevat uudestaan. Elää kairalle nyt kun häviää nämä. Siinä on kalla. Ei. Sinun pitää tulla huomenna tähän ongelmaan. Ja taas meni mato. Toukka. Äkkiä. Vielä on pikkunen. Ottakke nyt. Kyllähän sinä otat, kun se vähän härnättää. Ai. Miltä se tuntuu? Hyvältähän se tuntuu. Siikapilikilähän. Hyvältä se. Siikapilikilähän tänne tultiin. No mie en noita paskoja ota. Niin. Yhden siian tässä nappasin.
Niinpä. Ei. Olisi nyt alaspäin painaa, niin se olisi. Nytkö se loppui se innostus? Eikö teillä ole? Eihän siellä oo, joo. Mulla on tässä tokko valmis. Repäsi kurja tuon syötiin. Semmosta. Noniin. Tule. Nouse. Äläkä jää sinne. Ei. Ootko sinä iso? Oot. Sinä oot se iso ahve ja viisas. Ei ota. Nyt sieltä tullaan pienempiä, kun tuo iso laskee tuolla. Pienemmätpä ottaa. Mikä tätä vaivaa? Aina välillä syöksähtelee. Oi, ja taasko repesi? Ei revennyt pois. Kuonnoshan se saapi. Oho. Mikä siellä on? Oho. Nämä oli niitä isoja ja viissat. Mitä? Onhan se hyvä. Ei pitää kahtaa. Onhan se jo. Ei perhana pysy. Ja tuossa vai? Ois siellä parvi alla. Niin. Viimeinen reikä oli tämä hier. Pois lähetti eikä yhtä kallaa kaivossa. Ja nyt kun nämä löytyi, niin näitä tulisi ihan liukuhyynältä. Tää on kyllä ihan uskomaton. Jännä kun ei nähtykään kallaa koko päivänä. Ja nähtykään kallaa koko päivänä. Ja yksi kohtainen. Nyt. Ihan uskomatonta. Mikä? Tämä. Niin, että sulla ei nykäs sykkiä. Se on toisin semmoista. Hyppäsi ite jäälle. Irtos just tossa verjassa. Potkasi itse. No. Mikäs se siellä? Siikahan se siellä. Ota. Ota. Eikö perhana? Ei nää isoimmat ota. Isot ei ota niin herkkä. Johan näitä on. Pitäisikö lähteä? Kello on 5:30. Syönti olisi hyvää. Syönti olisi hyvää. Repiikö? Ei tarvitse. Ei mitään. Pitäisikö sinua tulla jälkeen sitten, kun ollaan rannassa, niin katsot, ettei multa tipu mitään. Täällähän näitä on näitä. Marko, sinun piti vahtia näitä onkin. Täällä on
sohjokapuset ja 4 onkkea täällä. No ei tarvii lähteä sinne toiselle lammelle etsimään. Joo, minä ihmettelin, että minnekään. Tarkkas, kato. No, ei noita aina kato äkkiä. No olipa hyvä, että ne on tie. Olipa hyvä, niin en tarvii huomenna lähteä. Sano sulle järvellä kato, että saattaa niitä olla. Niin. Joo. Nämä kun on tämmösiä 20 ramman ahvenia, niin ja muutakin minä en näitä sen kummosemmin suolistele. Minä vaan otan näistä karkeasti nämä pehmeillä kädellä nämä filleet vaan irti ja nopsan saa tästä. Katsos lähtökö. Noin. Katson tullaanko niistä menkkän näköisiä. Niin se tullaan just semmosia hyviä sipsiä. Katsotaan. Tämmösiä. Mietin 20 gramman ahvenista tullaan tämmönen just hyviä sipsiä. Tai mitäpä niistä nyt kuhtuukaan. Rapeita fileitä, ne kun paneroopii jotain, niin kunnon maastehässäkössä. Niin ei tarvi olla tämä isompi nämä ahvenet tosiaan. Ja niitä ei tosiaan suolistella. Semmosia, niin sitten tulee aivan loistavia. Fileahve on tämmönen. Fileahve on tämmönen 20 grammaa. Oh yeah. Tätä on ihan kippu. Joku yrittää häiritä, vaan en mennyt malta. Kukkoahventen fileointi. Tää on vähän hutaassu tämä minun meikäläisen fileointi, vaan kun en tätä kättä ottattu näihin pienen. Pikkuahvenista. Kissan kaloista. Kissan kaloista fillet. Joku kissa, niin joutuu ite syömään. Tuas katkes selkäranka. Pehmit. On niin kova ottanut. Joo. Supille loput. Joo, paljonhan me näitä otin. Kymmenkunta. Siinä on 10 pikkuahventa, niin näistä saapi maastehässäkkä ja muuta, niin tätä ihan hyvää ruuan tai iltapalaan. Eipä mitään, käy vähän pelikilles, ei tätä lunta runtto hirveästi. Jos lunta tullaan älyttömästi, niin sitten lopetetaan pilikkiminen heti paikalle ja ruvetaan ketun pyyntiin. No niin, sitten maistellaan se. Eli jauhot ja suola ja nälkämausteena. Ei tullut nyt kananmunia eikä muuta tähän panherraukset. Aivan loistavaa. Vähän läpitisti vuota. No, seuraavan kertaa, hei.